Aamuraikas, iloinen, pakkauspäivä, surullinen. Joo, helvetti. Siis me, mulla on ensinnäkin numero yksi, mulla on joku vitun finni tulos tohon, joka on niinku jo numero ykkönen listalla transfobisista hyökkäyksistä, mitä tässä maassa on tapahtunut. Ja numero kaksi on siis se, että me joudutaan lähtemään tästä hotellihuoneesta tänään, koska me ollaan pidetty liikaa melua. Meidät vaan potkittiin ulos täältä. Ne vaan soitti tuolta meille sieltä, että nyt teidän pitää lähteä vittuun täältä. Joo, ja me lähdetään uuteen hotelliin. Joo, me lähdetään Osakaan. Vaihdetaan kaupunkia. Joo, koska meistä ei tykätä täällä. Parempi vipa. Joo, älä. No ei siis, meillä on tänään meidän siis vaihtopäivä kaupungeille, eli me lähdetään tänään, siis kyllä, lähdetään Osakaan. Se on ihan totta. Meillä on muuttopäivä, mutta ei meitä siis ole potkittu minnekään täältä. Me vaan siis nukuttiin päikkärit ja me täytyy, että 11 oli jo check out, niin me lähdetään tunti myöhempiin. Jouduttiin maksaa tästä 6 euroa. Nyt voi olla, että tulee kevytmuotoinen pankkirikos. Mutta mun piti sanoa siis, mikä se on, bankruptcy. Mikä se on? Bankruptcy, siis toi vararikko. Niin, vararikko. Siis mä en ymmärrä, miten toi laukku siis niinku täyttyy jo nyt noin piripintaan mulla. Niinku, mä en ostanut mitään. Mä olin ostanut vitusti kaikkea, mutta sitä ei lasketa. Niin, mun laukku on ihan saatanan täynnä. Ja siellä oli silleen, mä sanoisin, että 1/4 tilaa. Sergei, pitäisikö meidän sit, kun me lähdetään takas Suomeen, niin ostaa joku ihan siis halpa sellainen kolmas laukku? Katsotaan. Koska mä veikkaan, että sit, kun mä pääsen siihen Don Quixoteen, niin sit kyllä menee repee perse. Katsotaan. Mutta joo, me pakataan loppuun nytten ja lähdetään suuntaamaan Tokyo Station ja sitten Lilla Lady Osakaan. Siis mä olen innoissani Osakasta, koska se on perinteisempi kuin tämä Tokio. Ja vähän pienempi. Me olemme päässeet turvallisesti tänne juna-asemalle. Olemme Tokyo Stationilla ja nyt odotamme, että pääsemme junaan. Tässä on meidän bullet train. Tässä lukee Tokio, Osaka. Ihanaa. Ja siis... Tasaa tunti meillä meni hotelleilta tänne. Vaikka ei ollut paha. Niin kuin ihan laiturille. Mutta se oli hyvä, kun meillä ei ole tälle meille matkustuspäiville, me ei olla siis kautta mitään sellaista määrättyä järjestelmää, että me mentäis niin kuin X-junaan, vaan me tullaan tänne ja mennään seuraavaan. Ja se on ollut erittäin hyvä järjestelmä so far. Mua nyt vähän vaan hirvittää se, että tähän tulee miljoona ihmistä ja mä haluun mun laukun alas. Mä en halua nostaa sitä kattoon asti, koska rakkaat, tää painaa paljon. Mut joo, me ollaan nyt täällä, me lähdetään tästä rynnimään. Meidän matka Osakaan kestää pari tuntia, vähän reilu. Joo. Ja sitten olemme perillä. Tää on melko suora juna. Siis tämähän legit tyyliin pysähtyy 2 kertaa matkan aikana. Vuoti juna! Mulla on ihan hirveä ku sieltä. Tää menee 400 kilsaa päivässä. Eikun siis tunnissa. Onks tää niin nopee? Joo, mun mielestä on joo. Mä laitoin mun uuden ihanan Chanelin kaulaan. Kanelit kaulassa. Kanelit kaulassa ja näytän kodittomalta. Jääs! Hei kattokaa! Mulla on se nyt Osakaan. Nyt me etsitään hotellia. Osakaan. Lilla Lady Osaka. Edessäni on vain. Oli hieno laulu. Pienimuotoinen keskeytys tähän Japanin vlogiin. Mä haluan tulla kertomaan teille yhdestä jutusta, millä säkin voit säästää rahaa esimerkiksi matkustamiseen. Matkustaminen on mulle aina ollut ihan super tärkeä asia ja mä aina säästän kaikki mahdolliset pennoset matkustamiseen. Tää video on tosiaan toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Anyfinin kanssa. Tää Anyfinin luottopalvelun ideahan on ihan super simppeli. Anyfin siis tosiaan maksaa sun vanhan lainan pois tai luoton ja sen jälkeen sä maksat tätä luottoa tai lainaa Anyfinille. Vaan silloin, jos Anyfin pystyy tarjoamaan sulle alhaisempia korkoja ja kuluja. Tässä on tosiaan pyörintäläinen demo vieressä koko ajan siitä hakemusprosessista, joka on ihan super simppeli. Sen voi suorittaa tuolla sovelluksessa tai verkkosivuilla. Ja tosiaan se ei sido sua vielä yhtään mihinkään, mutta sen jälkeen, kun sä hyväksyt sen sun pankkitunnuksilla tämän Anyfinin tekemän tarjouksen, niin siinä vaiheessa tää homma lähtee sitten rullaamaan ja sä maksat sitä sun luottoa tai lainaa sitten tuonne Anyfinille. Mulla on teille myös koodi Henny, jolla saa 20 euroa vähennystä tuosta ensimmäisestä laskusta, joten nyt ei oikeastaan mitään muita enää selityksiä. Menkää lataamaan tuolta sovelluskaupasta. Kaikki info löytyy alhaalta. Joo, nyt näyttää tosi japanilta. No nyt näyttää kyllä. Toi on jotenkin ihan todella siis niin kuin länsimaalaisen näköinen tuo. Vittu. Yritäpä tässä nyt keskustella ja navigoida samaan aikaan eteenpäin, kun tää tulee 600 ihmistä vastaan. Ei käy. Niin, olin siis sanomassa sitä, että tuolla Tokiossa oli kovin jotenkin silleen länsimaalaisen näköistä jopa paikoittain. Joo. Mut nyt näyttää Japanilta. Olihan sekin siis nyt herranjestas niinku Japanin näköinen, mutta... Joo, nyt tuntuu siltä, että on ulkomailla. Niinku hyvin vahvasti. Alppihotelli on löytynyt. Oi, kun on tunnelmallinen vesiputous ja kaikki. Wow. Miksi me... Miksi?
miksi tää on tän näköistä? Hei, mä kiljun. Mä en kestä, täällä on nyt. Täällä on tosiaan Halloween nähtävästi. Ja Sergei yrittää siis tuoda kaiken naurattaa. Siis kattokaa nyt tätä. Tarvitsä munkin passi? So welcome Halloween. Oh yes, it's Halloween time. We love it. Yes, we do. How about the review that we have in Halloween? Oh, we're here for the week. I will love it, Halloween, yeah. We have it in Finland. Yeah. I'm so scared. Yeah. I'll see you. Yeah. Okay, thank you very much. Thank you. It's a wonderful greeting. Thank you. Where's the number 7? Yeah. Okay. Perfect. Thank you. Siis hän oli aivan ihana, hän oli persoona. Aivan niinku, siis vittu miten hauskaa. Sillä menosin tikaatua, kun hän rupesi riehumaan tossa. Ja siis aivan ihana. Hän oli aivan silleen, että niin sit jos tätä aupolakortti hävii, niin voi voi. Sitten rupesikin kattaa kovaa ääniä, että ei mitään, tuu vaan sit tänne. Excuse me, ovet, mikä se on meidän huone? Se on aika aggressiivinen se ovi. Se kyllä on. Miksi nää välkkyy tälleen? Tää näyttää vähän bordellilta, mutta I kind of love the vibes. Mitä lavet oikeesti? Eikö se on tää? Joo. Oi, nyt on koko. Oi, siellä on musiikki. Ja tossu. Wow. Siinä täytyy jättää kengät tähän, Sergei. Ei saa mennä kengät jalas pidemmälle. Miksi sä potkasit ne vittuun siitä? Wow, iso huone! Hei. Sergei Hilvan, miksi sinulla on tuollainen ilme? Kato, onko sä portsukone? Eikö se olikin maksimeli? Tuossa voi checkouttaa, siis tää on tämmönen hieno. Hän näyttää kortsulta. Hei, miksi tää on? Siis tää on joku vitun love-huone oikeesti, eikä edes vitsaile. Honeymoon! Me oltiin vaan siinä, että ei oo. Ollaanko me, Sergei, siis legit hotellissa vai onko tää niinku love niinku hotel? Kyllä tää on muistin ihan legit hotelli. Perhehotelli. Perhehotelli? Joo. No kun ei ikinä tiedä, täällä on vähän sellainen essence näissä joissain paikoissa, että on vähän sellainen... Kun tää on iso. Hei, mua kiinnostaa, oh my god, täällä on ihan saatanan iso. Onko ihana toi vitu vessa vihdoin? Ja siis miljoona pyyhettä. Oh yes! Onks siis... meillä sauna? Eikö onks tää suihku? Eikö mikä tää on? WC? Joo. Okei. Täällä on vessa taas päässä. Siis nyt on sota suihkutilaa. Wow, nyt on suihkuhuone, herra jumala, täällä korjaamme. Tää näyttää silleen legit vähän sketchilta. I love it. Mikä sieltä tulee? Joo, no niin, olemme saapuneet. Mä en kestä, että täällä on mitu styling foam. Se voidaanko laita sun hiuksia täällä? Tää on Dyson. Mulle taitaa tulla blow dry jossain liikkeessä, se on hyvin mahdollista. Ei saatana, onko tämä meidän niinku oikeesti föönin taso? Joo. Et oo tosissas, ei vittu! Täällä on toinen. No mut ehkä tää on tehokkaampi, näyttää tehokkaammalta. No niin, kokeillaan. Ei jumalauta, mikä töhötin! Oi, mut sä saa tästä heti harjakin siihen. Mä tapan itteni. Hiusten pesu, it's gonna be a hassle. Siis mä en edes vitsaile, me käydään, jos me mennään jostain halpahallin ohi, me katsotaan, onko siellä jotain halpoja föönejä. Tai sitä käydään vetää blow dryin jostain, eikö se olisi ihana? Ei todellakaan olisi. Mä näen tän kauhistuttavana kokemuksena. Mut joo, oho, täällä on oikein saatana iso televisio. Blow dry! Ja näyttää hei uudelta. Niin näyttää. Se on kuulkaan sellainen juttu, että meikä peruna tässä vähän googletteli. Ja siis, indeed! Tämä hotelli on siis ollut Love Hotel joskus aikanaan. Tämä on cash machine. Hei, tänne voi tuoda niin kuin maksullisia cash machine. Joo. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Sitten meillä on ihan siis mut siis ihan saatanasti tilaa. Valoja vieläkin. No räpeläpä sieltä. Jaa. No ei nyt oo mitään punaista lyhtyä täällä. No ei tullut punaista lyhtyä. Joo, no niin, vaihtoon meni, kun ei saatu edes tähän satana punaisia lyhtyjä. Mut siis TVH, tää on tosi siisti. Tästä ei niinku tuu silleen niinku yök-efekti.
Mut en mä kyllä haluis niinku nähdä mitä toi Katja on. Se on ehkä asia mitä mä en halua nähdä. Mut siis tota, mennään jonnekin kivaan paikkaan syömään. Ei silleen, pitäisikö käydä Loukiin siis yli pizzalla? Mä mietin vaan, pitäisikö käydä pizzalla jossain. Niin. Koska japanilainen pizza on kulma juttu. Pizza Hut on se japanilainen pizza. Ai saatana, mä oikeesti kiljun. Siis... Omanen kautta yksi varmintoa näyttää vitun ihanalta. Mikä? A-pizza. Se on niinku tollanen italialaisten pitämä. Joo, pizza ja bisteen. Joo, se kuulostaa ihan tosi hyvältä. Siis ihan fantastiselta melkein sanoisin. Joo. Joo, täällä on. Mut hei, meillä on myös näkymät meidän hotellista. Suoraan Osaka ydinkeskustaan. Meillä on myös balkoni, minne ei pääse. Tää on ihan sympaattinen huone. Haluaisin tuon vitun balkonille. Mut tietysti musta tuntuu, että siinä on vaan kuin hätäpoistumisreitti, koska siis eihän sinne voi mennä. Mitä tos lukee? Nyt Sergeihän varmasti menee. Siis aiheutatko se jonkun hälytyksen meille? Ei kai. Siis kato, siinä on nyt joku merkki. No, luit sä, mikä se on? Ei. Meillä on balcony. Ne vaan unohti rakentaa oven. Mitä tarkoitat? Firebridge entrance. Niin. Eli siis jos tulee tulipalo, niin tästä poistumme. Joo. Mihin? No tuolla on reikalattiassa. Kysymys, mihin me poistumme tästä? Eikö sulla on reikalattiassa? Annon. Aa, nice. Niin, siitä mennään alaspäin. Vittu, mitä ihana meillä on parkki. Tänähän pääsee kipeämään. Mitä vittua sä haluat tehdä siellä? Katsoa maisemia, ja meillä oli aurinkolasku tonne. Näytä niille ton reijan kautta, mitä hieno. Ei kun oikeesti tekit, kyllähän tästä niinku asioita näkyy. Siellä on meidän auringonlasku. No se on vähän negatiivissävytteinen tunnelma, mutta toi... Siellä on meidän kaunis auringonlasku ja kaikki. Te ootte vaan kateellisia. Sergei... Oh my god! Sergei äsken kertoi mulle, että... Oi, mä tuntun sen ihanan Halloween juoman tuolta. Respasta täynnä. Vittu, se väärsin tällaiseen vittu lasiin täällä. Se huikee, tää on vittu kylpy sua. Mitä jos on kuolle? Voinko googlettaa, mitä tapahtuu, jos juo saippua? Oi. Saisiko olla toinen huikka? Mitä tapahtuu? What if you drink? Olemme Sergeen kanssa saapuneet syömään. Tultiin tällaiseen johonkin A-pizza-paikkaan. No tää nyt ei oo italiaa nähnytkään, mutta... Oh my god, minne hyvä. Vähän salteja pizzaa. Ikävä jotain semmoista niinku... Raikasia. Nää on vai? Nää on hyvä ruoka, mutta aika sellaista niinku riisi- ja tempurapainotteista. I love it. Niin mäkin. Täällä on siis mun mielestä ollut hyvät ruoat kyllä. Mä voisin mun TBH, mä voisin syödä susia, riisiä ja kalaa niin kuin any day, all day. Mulla on hyvä vaihtelu. Mikä se on? No sieltä tuli lisää. Mitäs se on? Oi, kiva näköinen. Hän? Caprese. Caprese. Ja meillä toimii yhtäkkiä TikTok. Joo, TikTok ruvesi yhtäkkiä toimii. On taas länsimaalaisen ihmisen ahdinko, kun TikTok ei toimi, niin me ollaan paniikissa. Joo. No. Lähinnä siis töiden takia. Juuri näin. Muuten ei kiinnostaa niinku yhtään. Mut me syödään nyt ja sit täytyy käydä vielä hotellille. Mä unohdin Laturin hotellille. Ja... Tämä tähousus. Ja... Joo, nyt onkin pakko sanoa, että täällä on kyllä ihan todella erilainen niin kuin vibe kuin tuolla Tokiossa. Nyt ollaan selvästi niin kuin... Kyotoon, niin siellä vasta onkin oikeesti. Siis siellä varmasti on joo ja varmaan Nara myös. Siellä on niin kuin ihmisellä sellaisia paikallisasioita. Mua naurattaa näitä tällaiset pikkuja täällä. Täällä on siis tänään yllättävän siis fiileetä. Että täytyy oikein käydä siis niin kuin, kun oltiin syöty, niin oli ihan pakko käydä hotellilla ihan supernopeesti vaihtamassa siis toppi paidan alle, koska täällä on siis legit kylmä. Joo, yllättävää. Mä toivon, että se on vaan nää pari päivää. Joo, koska Tokiossa oli niinku tähän asti silleen täydellinen ilma. Se oli täydellinen olla basically ihan mitä vaan päällä, mitä sä haluat pitää päällä. Mut nyt on sellainen, että nyt on pakko jo pistää vähän päälle, et ei tule kylmä. Ja toivoisin, että tällainen ohi huomenna. Mulla ei edes ole mitään päällä, vaan tää on niinku se... The maximum.
Eikö siis tääkin on mun maximum, on mun takki, mutta en mä sitä haluaisi käyttää. Joo. Nää pyörät on pelottavia täällä. Nää vaan ajaa täältä tälleen keskellä kaikkea. Ei saatana, nythän sitä pitää juosta. Rouva pyörä pois alta. Siis ei saatana! Kuuna tulee vähintään pyörää. No on, mutta on täälläkin kyllä ihan saatanasti jengiä. Tuo on enemmän ihmisiä. Joo, kyllä. Näillä ihmisillä on tällainen niin kuin järkevän kokoisia matkalaukuja toisin kuin mulla. Mikäs tää on? Onkohan tää joku sellainen tökkatu? No, en tiedä. Yhtäkkiä Istanbulissa. Joo, niin on. Okei, vau. Olemme saapuneet The kadulle. Me voitais mennä tonne tota maailmanpyörään. Mua kiinnostaa kovin paljon. Herra Jumala, meidän lentää. Mennäänkö me siitä? Ai pelottavan näköinen. Mä en ottanut kuvaa kännykällä. Ootapas hetki. Siis mä kysyin Sergeitä äsken, että mennäänkö katsoa se Dotonborin ukko. Ja Sergei vaan, niin eikö se ole tossa noin? Mut siis tarkoitatko se nyt tuota maailman ympyrän keskellä olevaa asiaa? Ei, se ei ole se ukko. Se ei todellakaan ole se ukko. Okay, miksi me kävellään nyt jotenkin tosi hankalaa reittiä? Mennäänkö tänne alemmas? Jotenkin tosi sokkeloinen nyt tää tilanne. On. Tähän voi tulla bisselle. Jep, itse asiassa kerrankin penkkejä. Joo, se on kyllä harvinaisuus. Mä haluaisin täällä kovin sellaisen Instagram-kuvan. Hyvä. Siis täällähän menee veneet ja kaikki. Wow. Mennään tänne toiselle puolelle. Okei, tää Osaka on kyllä siis aivan mieletön. Mä haluun just joku tällaisen ihanan turistikuvan illalla. Tää on tosi niinku Japani. On. Mä haluun joku tällaisen ihanan turistikuvan just niinku täällä. Eiks oo? Se on varattu lukko piste. Mikä se on jonossa minulle? Siis herra on löytynyt, hän on tuolla. Tadaa! Mua myös huvittaa aavistuksen verran se, että täällä laivalla kirjaimellisesti siis kärrätään mainoskylttejä. Ja onko tuolla siis jotain hostpoikia vaan pyörimässä tuossa mainoksessa? Ihan varmasti. Sillekin on. Mua hirveästi kiinnostaa, mihin tää mainos vie. Kato, nyt on kyllä niinku räjähtävä mainos. Joo. Kaunista täällä kyllä on. Kelaa mikä duuni hänellä on. Hän ajaa tuolla vitun paatilla. Tuollaista lehmän kokoista näyttöä ees taas, joka välkkyy ja vilkkuu. Jep. Tää siis niinku sama reitti. No siis, I mean... Voisihan se nyt olla niinku siis pahempikin toki. No joo. Tässä voi olla ihan miellyttävää. Happy. Mennään katsomaan tuolta sillalla toi ukkeli. Me testataan, onko se patsas? No ei kyllä todellakaan oo. Hän on ihan aito tyttö. Aito tyttö. Tökkää sitä pyllyreikää. Näenkö mä drugstore? Ei, niitä on vittu joka puolella. Ja aina mä oon yhtä innoissani niistä. Mut me ollaan nyt drugstoren kielessä. Siis jumalauta, täällä on jengiä. Nyt on kirkasta. On kirkasta ja paljon jengiä. Tuleeko hyviä kuvia? Ihan jes, kiitos kysymästä. Kiitos, sä oot kyllä tosi kiva ystävä. Onko se ukkeli niinku tää? Joo, se ukkeli on tuo. Kuka se on? Onko siis verified Instagramissa? Paljon siellä on Instagram-seuraa? No varmaan 15 000 jossain kertaa enemmän kuin sulla. Mikä on sen näytökäyvä? Kyllä se engagement rate. I'm pretty sure. Mä oon cool. Engagement. Siis täällä on niinku Spider-Man löytyy tuolta. Ja sit täältä löytyy myös tää valkoiseksi maalattu herra, joku maalipönttöherra. Oh my god. Nyt on niinku ihan vitusti jengiä.
Siis musta tuntuu, että täällä on jotenkin paljon enemmän jengiä kuin jossain Tokiossa. Reilusti enemmän. Tuolla laitetaan kuvia. Siis mä nekin haluaisin täyttää samanlaisen fantasian ton kuvan kanssa. Kyllä aikamoinen Japanese street. On, mutta täällä on siis joku sellainen määrätty kohta jossain tuossa vastakkaisessa talossa, missä on periaatteessa parveke, mikä niin kuin konektaa tohon asiaan. Mihin asiaan? No tohon tauluun. No näet sä tässä parvekkeita? Siis jossain tässä kohtaa rakas on. Katsotaan. Sellainen kohta, mutta siis se ei ole mikään sellainen niin kuin, siinä ei lue, että tulee tähän, niin tämä konektaa, vaan se on jossain tää sivussa. I don't know where. Siis legit, mä voisin haluta jossain no, täällä. Sama. Täällä voisin jossain haluta sellaisen Instagram-kuvan. Täytyy laittautua joku päivä, kun ollaan täällä. Ei huomenna tosin, koska huomenna on hiustenpesupäivä. Voi naurattaa, miten iso määrä ihmisiä ottaa kuvia niin kuin samasta asiasta. Niin, ei se jossain ruudusta. Joo. Mut siis tätä mä, niinku, tavallaan, niinku, tätä mä odotin, kun mä ajattelin Japania. Joo, kyllä. Se on tuolla se kohta. Tuolla on tällainen, se ei ole niinku parveke, vaan se näkyy tuolla toi sininen asia. Näet sä? Se... Painda ilmeisesti on, mutta se silleen niinku yhdistyy tohon tauluun, kun määrättyyn kulmaan laittaa kännykän. Niin kirjaimisesti noin valkoiset raidat jatkuu niinku siellä sisällä, että se näyttää siltä, että sä oot vähän niinku siinä kuvassa itsekin. Hauskaa. Tajusitko nyt? Nyt tajusin. Joo. Mä luulin, että puhutin, että on joku sellainen parveke, mistä saisi täytyy sen niinku tausta. Ei vaan siis se on vähän niinku parveke, mutta siis se on... Nyt parvekeeksi voi sanoa, mutta kai se parveke on. No niin, nyt me löydettiin tää asia. Tässä on siis tällainen booth, joka konektaa tohon. Sergeillä oli hankaluuksia ymmärtää tätä äsken, mutta nyt on kulma ymmärretty. Mutta emme ota siinä nyt tänään kyllä kuvaa. Aivastetaan. Mutta täällä on kaunista. Täällä on kyllä pakko myöntää, että täällä on kaikki niinku nää, tän Osakan niinku sellaiset main attractions. No kaikki. Niin nää on legit. Tossa on rapu. Tuolla on Asahi, me oltiin äsken tuossa sillalla. Nää kaikki on niinku yhdessä läjässä tässä. Aamuraikais, iloinen, Osaka kovin, aurinkoinen. Täällä on kiva keli. Joo, eikö ollut? Mä voisin tästä lähtien aina aloittaa siis vlogit runolla. Onks hedelmät täällä yhtä kalliita kuin muualla? Joo, kiinnosti tosi paljon. Mikä siinä on hinta? Tossa. 2500. Ei oo niin kalliita täällä hedelmät. 2500, se on ihan vitusti. No Osakassa halvempi kuin Tokiossa. Tokiossa maksat tollain yksi rypäle sen verran. 2500. Eikö suki 2500, Jeni? Joo. Onko yksi omana 150? No se ei oo enää kallis. Hei, ei oo näin kalliita. Paljon maksaa toi? Oh my, siis toi rypäle, tää verkko, näytä sun faneille. Faneille? Tämä maksaa 16 euroa. What? Me ollaan tänään nyt siis lähdössä kiertelemään Osakaa ympäri. Tänään on tällainen päivän agenda. Mulla on myös tänään hiustenpesupäivä, mikä tulee olemaan ihan vitun the death of me. Mä olin myös eilen siis niin ekstra, mä näytän teille hotellilla siitä, mutta mä olin eilen niin saatanan ekstra, että mä menin ja siis ostin itselleni mikä toi on, föönin täällä, koska siis hotellin oma Dyson, oh my lord, silleen hiuksia pestä, et jos tänne lähtee reissaamaan, ja sulla on paljon tukkaa ja paljon ehkä pidennyksiä, niin kannattaa ottaa se huomioon, että ehkä joudut ostamaan föönin täällä. Mut löydettiin tuollainen ihan ok-oloinen fööni, jossa oli myös verkkovirta sellainen, että se voi käyttää myös Euroopassa. Niin, ja, tai siis basically missä vaan. Niin se oli ihan jees, se oli kuin 25-30 euroa jotain sellaista. Eilen löysin sellaisen, näytän teille illalla, kun on tän helvetin operaation aika. Mutta ennen sitä olemme koko päivän ulkona. Onpa se kyllä tauppa. Mä en kestä. Manga-kirjat. Joo. Vau. Wow. Mut nyt, siis tää on jotenkin, nyt on niinku enemmän sellainen olo täysin, et on niinku ulkomailla. Tää on jotenkin tosi ihana. Tykkään. Aivan siis tosi sellainen niinku erilainen viba täällä, kun olisit taas niinku Tokiossa. Mutta niinhän se Suomessakin menee, että kyllähän siellä Lahdessa on erilainen viba kuin Helsingissä. Ei ehkä hirveen hyvällä, mutta...
kyllä te tiedätte. Valehtelematta yksi mun lemppari asioista täällä on 7-Elevenin mango smoothie. Haluatko mango smoothie vai haluatko banaani smoothie? Ai siellä on lisää? Yeah. Oh my god, mikä, onko siellä tuolla? Mä oon täällä kaapissa. Mun perse ei mä huolee tässä. Hei, miksi tää näyttää hyvältä? Mitä tässä on? Strawberry ananas. Onkohan tää hyvää? Voit sä Sergei tehdä sen? Voinko mä maistaa sitä sulta ennen kuin mä ostan? Koska mä siis rakastan tätä mangoa. Tää on aivan ihana tää mango. Siis rakastan. Mango ananas, mut tää strawberry ananas. Ei, mutta tää oli banaani. Onks tää strawberry ananas? Tietekö te mitä? Mä otan mun mangon. Koska toi banaani ei oo mun makuun kyllä yhtään. Mut tossa näyttäis kyllä olevan mangoakin. Mä otan tän mangon. Tää on niinku mun kind of jam. Hello. Card please. No niin, sitten. Nyt näytän teille, miten tämä hoituu. Mulla on vaan miljoona asiaa käsissä. Tää on aina vähän haastavaa tää kuvaaminen. Mutta täällä on tällaiset koneet. Sitten. Piipataan se. Sitten laitetaan tää asia tänne sisälle. Noin. Ja kyllä. Ok. Kuori on poissa. Ja sitten blendataan. Ja nythän siellä muuttuu kohta smoothieksi. Kattokaa, siellä se menee. Niin jännittävää. Ihana tää zoomi. Sit täällä on tällaiset kannet. Smoothie-kannet. Oi että. Siinä se nyt on. Laitan kansi heti päälle, että mä en läiskytä tätä ympäri seiniä. Noin. Ihanaa! Living. Tää on siis best oikeesti. Joo, Sergeil tuli tällainen info, että nyt täytyy kuvata urbaanimaisemassa kärrynpyörä, joten olkaa hyvä. Joo. Kiitos. Kiitos. Sergeillä on aina välillä vähän tällainen ADHD-purkaus. Joo, ADHD-purkaus, mutta sillä on vähän tietysti sellainen 6V-energia, joka näyttää äitille. Kato, mä osaan tempun. Hei, mä oon leikki. Näin voisin grumpi koko ajan. No joo, se on totta. Hyvä, että saatiin sulle se salijäsenys, niin pääset purkaa sinne sun energiaa. Kyllä, jumalautet maksaa paljon. Joo, siis Sergeen kirjaamista maksoi, mitä se oli, 70 euroa? Joo. 70 euroa, mä pääsen 3 kertaa käymään salilla tuolla. Joo. No, syytä sitten ihan vitu rehkeä siihen tahtiin, että ihan vitu hauisoi isompi kuin sitä kellään koko kylässä. Mä oon Arnold Schwarzenegger Suomessa. Aivan. Mä oon alkanut tottumaan näihin rumiin autoihin. Siis mun mielestä, sä oot vaan hater, mun mielestä nää on tosi sympaattisia. Hater, I don't like them. Mun mielestä nää on sympaattisia, kun nää on tällaisia laatikoita. Sympaattiset. Siis by the way, jos toi kolaroi. Eihän se nyt käy mitään. Siis sä kuolet saman tien. Ai niin joo, siis sä joo, kuolet kyllä saman tien. Ei mitään etuosta, ei ole erokoa. Niin, mut siis eihän toi... mahista selviytyä. Mut eihän, sillähän ei oo mitään merkitystä. Poro, missä on saman tien näin sun naamassa. Mutta sillähän ei oo mitään merkitystä, et onks siinä, koska jotkut autot, missä on ihan vitusti sitä etutilaa, nehän vaan lysähtää kasaan kuin pieni saatana tinapurkki. Mut joo, agreed. Nää kopperot ei näytä mitenkään sellaiselta Volvo-rakenteisilta. Joo, ei kyllä. Volvo on hyvä auto. No vittu, ne on laivoja ne autot. Niin pitääkö olla. Oi, täällä on, nyt on taas, tää on nyt niin kaunista. Niin ihan lähtee tällaiselle puolipäivää kestävälle kävelylle pitkin kaupunkia. Love it. Se on ihan munkin. Kivempaa kuin itse kohde. Mun tekisi tosi paljon mieli ostaa tällainen japanilainen veitsi kotiin. Ehkä sen vielä täältä teidän tuliaisiksi itselleni. Täällä on myös tällainen, taas joku kahvila. Täällä on joku todella kaunis tällainen piha. Mietimme tässä, että pääseeköhän täällä istumaan minnekään, mutta eiköhän selviä kohta, kun Sergei pääsee tänne tiskille. Tää on tosi legit paikka. Hetki pieni. Oh my god, täällä on tällä ihan supersöpöt portaat. Hei, täällä on se, oh my god, mä en kestä. Siis miltä siellä näyttää? Wow. Täällä on muutenkin tämmösiä. Onpa kaunis. Ihan saatana kaunis.
Jäädäänkö tähän? Jäädä vaan. Olemme löytäneet temppelin. Mikään ei ole niin hyvä kuin tori. Sellainen. Oh wow. Oh my god. Tuolla on rouvalla hyvä permanentti. On. Pinki sifoni. Kato, tossa on niinku rouvalla hyvä permanentti. No on. Tämä näin. Yhano. Siis mä en kestä, miten hienon näköistä täällä on. Siis ihmiset vaan ostelee täällä kirjoja ja lehtiä ja CD:itä. Ai että, täällä on niin kaunista. Kovin kaunista. Tuolla valoissa näkyy tollain niin kuin lataussysteemi. Näkyyköhän se tässä kamerassa mulle mitään? Aivan. Näytä läheltä. Missä se nyt on? Siinä. Siellä on tollain niin kuin NS11 tuossa vihreällä tuossa ylhäällä. Siis se on niin kuin se on niin kuin tollain lataus, että näin kauan sulla on aikaa. Noi pallurat menee koko ajan alaspäin. Sitten aikasi loppuu. Ekana päivänä kun me tultiin tänne, niin Sergei katsoi, tuossa oli punainen valo ja punaiset palkit. Ja Sergei, hei 11, nyt täytyy mennä. Meillä on 11 sekuntia aikaa. Ja suoraan punaisiin päin. Ja piti ottaa oikein olasta kiinni, että Sergei nyt ei voi mennä. Tulee kuolema. Tää oli kulttuurisokki. Tää on se kulttuurisokki, mistä nyt puhutaan. 11 punaisella. 11 punainen. Vittu. Tää taustalle. No niin. Okei. Okay. Sergei ohjaa. No niin, tuolla tulee nyt vittu. Auto tulee yli. Täällä on 600 paikallista. Kaikki tuijottaa. Nyt on paljon meneillään. No niin. No niin. Mister ohjaaja. Sergei, mitä vittua? Oliko hyvä? Näkyykö Osaka-linna? I'm fucking done. Sergei on vitun unbelievable. Unbelievable. Mutta, mitä sä nyt pyllistelet siellä? Yritätkö näyttää sun kalisevaa persettä? Hei! Anteeksi, kun mä en vittu käynyt videossa BBL:ssä. Hei, pitäis käydä muuten mun kavereita. No mitä sun kaikille kirurgille on käynyt? Kaikilta lähtenyt vittu luvat. Well, it's not. Mut joo, tuolla on toi kyseinen linna, minne me ollaan menossa. Sieltä vilkkuu ja vilkkaasti katselee tänne päin. Mä en ottanut vielä Instagramiin storya. Hetki pieni, olkaa hyvä. Oletettavasti tuolta saa jonkun ihan kivan kuvan tästä, joka on noin 900 muulla ihmisellä. Näin mä olettaisin ainakin. Joo, se ei oo itse asiassa laittanut alaspäin niin kivan kuva. Siis kelaa silloin, kun mä olin täällä sakurakauteen, niin tää kaikki oli vielä täynnä sitä pinkkiä. Wow. Se oli kaunis. Tää oli varmaan myös aika todella kaunis määrä ihmisiä siis silloin. Siis niinku jumbo lauantaisin. Ei saatana. Joo, siis ei silleen, ettei pääse niinku mihinkään. Hänellä on photoshoot. Love it. Toi on ihan sinä minä. Niin, siis toi on sinä. Toi on se energia, mitä mä sanoin, että sä holdaat. Äsken kun mä odotin sinua, niin mä teen vielä pari. Ai odotit minua? Joo. Siis... Tässä on taas Sergei. Mä odotin Sergeitä vessojen ulkopuolella. Niin Sergei huitas siitä niin kuin NATO-ohjus jonnekin aivan muille mannuille. Sitten tulee viesti. Olen sillalla, kun mä olisin, menikö se ripuloimaan? Vai mikä niinku kestää? Wow. Minkälainen vuokra tässä pytingissä on? Siis varmaan yksi on jättisaaressa. No siis se on aika sama hintainen varmasti joo. Sanoisin, että Jätkäsaari, se on saatanan kallis alue. Okasa Castle. Cancelled. Ei nyt ehkä jaksa, mihin asti toi jono menee. Aivan siis järjetön. Menee kiinni neljältä. Eihän me kerätä sisään asti edes. Ei niin. Okei, katsotaan internetistä, että se olisi siellä joku... Mä muistan nyt, että me ihmiskään menty tonne, se oli niin täynnä. Meidän täytyy selvittää interwebsistä, mutta me otetaan kuitenkin se osakapassi jollekin päivälle. Otetaan. Mä niin sit kun otetaan se Osaka-passi, niin me voidaan silti tulla tänään, ei tänään vaan sit silloin, tänne. Ja sit kun me tullaan tänne, niin
me voidaan katsoa, että mikä on järkeä. Mutta mä oon ehdottomasti siis sitä mieltä, että siinä Osaka-passipäivänä lähdetään oikeesti niin kuin joskus vittu 6 liikkeelle. Aamulla. Huom. Ihana, tässä on mun turistikuva. Siellä on pytinki. Okei, siis ja minä. Oikeesti tuolta alhaalta näytti kivemmalta toi linna. Täällä se voi jotenkin paljon ihmisiä hissi. Joo, samaa mieltä. Mutta me saatiin alhaalta kivat kuvat siitä. Joten somettajat on tehnyt työnsä, lähdetään kaljalle. Joo, mä sanoisin, että mä halusin olueen ja snack. Joo. Jahas, täällähän näyttäisi siltä, että marketplace. Tää on kyllä, täällä on ihan vitusti jengiäkin yhtäkkiä. Tuntis me jotenkin ihan väärään suuntaan tää. Jotenkin tää niinku vaikuttaa meinaan siltä. Tää tilanne. Tai siis niin, siis se on oikea suunta. Ollut suunta on oikea suunta. Ja täällä on joku kasvimyynti. Oho. Oho, täällä on bonsaipuita. Kato, voi vau, wow, kauniita. Saakohan näitä viedä Suomeen vai tuleeko murhasyytteet? Käsittääkseni muuta ei saa tuoda, niin se on se ongelma. Kasvit saa. Jaa. Jos olen väärässä, niin varmasti internet korjaa. Aivan varmasti, kyllä jollain on se oikea tieto. 160 kommenttia, että olet jakanut valetietoa. Joo, ei siis kyllähän se joltakulta täällä se info tulee siitä, että kuinka väärässä olit. Ja myös lakipykälä siitä, miksi näin saa tehdä ja miksi niin ei saa tehdä. Ja ilmoitus Valviralle. Tervetuloa Suomi Interwebsiin. Joo, kyllä. Ollaan hyviä. Hei, nyt ollaan jollain pääkadulla. Yhtäkkiä 600 ihmistä ja alikulkutunnelit ja lapset riehuu. Ja kannattaako meidän mennä tien päältä, on kysymys, koska me ollaan niin monta kertaa eksytty alakerroissa. Se on aika paha, kun tuolla on Tokion kokoinen kaupunki kuitenkin taas. No. Niin mä melkein liputtaisin tien kautta menemistä. Okay. Jaha, me vaan mentiin jonnekin sisälle. Joo. Ei mitään hajoa, minne me saavuttiin. Minä taas. Juu. Mitäs? Mitä sen toimii? Voisaatko se vaan nostaa sinne vaan? Okei, okay, mä rakastan tätä. Okei, okay, Sergei, tää oli hauska. Tää on the cutest thing ever. Mä rakastan. Siis mitä mä kuvaan? Taas jotain vitun kattoa. Nyt sit kamera. Siis tämä on ehkä the cutest thing ever. Ihan siis oikeesti sä niinku sanoit vielä, että mä oon niinku tommonen ADHD, mutta musta on hyvä. Joo. Tästä ole sisään, täysin tietämättä mikä se on. Ei, kun tämähän oli ihan fantastinen. Mä näin niinku tommosen kaljamainoksen ja sitä karaoke-mainoksen. Mä ajattelin, että hei. Mutta tää on tällainen private eating tilanne. Ei, on, olemme saapuneet ravintolaan. Siis me käytiin kirjallisesti äsken bissellä. Ja nyt me ollaan ravintolassa. Ja seuraavaksi mennä myös ravintolaan. Siis tää on, ei itse asiassa ei mennä, vaan siis nyt me saavuttiin ravintolaan, toisesta ravintolasta. Mm-hmm. Me juotiin 3 bissejä noin 3 minuuttiin. Kyllä. Ja nyt olemme täällä ravintolassa. Me ei ole mitään alun perin tulla syömään tänne, mutta meillä tuli sellainen pieni muuttuja. Yeah. Me mennään tän jälkeen Team Labs Botanicaliin ja sitten tulee yllätys. Sitten tulee yllätys. Ja se on me ollaan yllätys. Toisella puolella maapalloa. Ja täällä on suomalaisia, mutta näette myöhemmin sitten, mutta syödään ensin täällä ja katsotaan sitten mitä tapahtuu. Okei, paras vinkki tänne. Paras vinkki tänne Japaniin matkustaville ihmisille on siis kirjaimellisesti Google Translator app, koska siis täällä kirjaimellisesti, mä teen kaiken täällä. Tää koko meidän menu täällä on siis japaniksi. Niin kuin kirjaimellisesti koko tämä roska on japaniksi. Niin meillä on vähän haasteita tämän kanssa, mutta siis tää Google Lens-appi, niin tää on just tosen sopiva siihen, että saa katsottua, että mitä on mikäkin, ja sit vaan kokeilet jotain jännittävää. Mut joo, jännittävää. Syödään tässä nyt pienet snacksit, koska meillä on illalla vielä tiedossa syömistä, niin tää on nyt tällainen snacksit ja vähän mitäs toi on, alkoholia, kaljaa lisää, ja sit on se Team Labsi Botanical-versio. Se on aika hauska. Noi teamlapsit on aina kivoja. Ja joo. Tällä päivällä siis oikeesti niinku todella hauska ohjelma yhtä kerran jähti. Täällä ihmiset valmistelee ruokia täällä jo. Mä oon tosi kiva, kun täällä Japanissa on keittiöt usein sen tälleen naaman edessä. Niin on. Toki jos olisin kokki, niin olis vähän stressaava. No en mä tiedä, ne on varmaan tottunut myös täällä niin tekemään. On ilta raikas iloinen, Sergei kovin suloinen. Oho, mä sammuin äsken metroa, se oli ihanaa. Mä niin aivan, sammuit, mua nauratti tämä. Paikallisena aivan kuolla valui, sätki oikein, kun sä herätit minut. Joo, Sergei oikein sai kohtauksen. Joo, sanoit mulle, että feel comfortable, matka on pitkään. Joo. No, saatit sen kirjaimellisesti sen. Aivan, että haluaisin jotain naista siinä ja joo. Mies oli mies itse asiassa.
Meillä oli no ihan ei, se on hyvä juttu vaan. Nyt me mennään Team Lab Lanets Botanical. Mikä masina pitää noin kovaa ääntä? Hei! Noin noloa. Hiljaa! Small dick energy. Oh my god. Ja siellä on viety 16 ihmistä päällä tyyliin tossa masinassa. Yeah, ei mikään ihmekään, että se vikisee. Yeah. Oi, se nopeus on äänetön. Let's start there. Juu. Traktorit kuulostaa täältä. Mut joo, me ollaan, hei, oiskohan tässä jossain pissapaikkaa, niinku näissä masiinoissa? Ihan, et sä kerkeä elät mun elämää. Ei kun nyt täältä nyt se tuntuu, kun on pissihätä, helvetti. Ei mut siis mähän pystyisin pidättää tätä vielä 4 tuntia, mut mä nyt ihan niinku sake of myself, niin en haluaisi tätä mut tehdä. Mut siellä on vessa, ei voi olla museota ilman vessaa. Tää on ulkoilmatapahtuma, rakas. Joo, mut siellä on varmasti joku saatana portti ja vessa. Tässä on 15 ravintolaa, niin varmasti vessa. Tuolla on. Piss, piss. Piss, piss. Mut joo, kävellään nyt tonne Teamlapsille. Sitten kävellään. Hänellä on hyvä tahti sinne Teamlapsille. Ne on. Kävellään dinnerille taas. Jumalauta. Päiväni murvelina. Musta tuntuu, että meidän dinner life on ollut pelkkää siis kaljan kiskomista. Mä olen silleen, ja kaksi alkupalaa. Kalja ja kaksi alkupalaa ja silleen, nyt on hyvä. No niin täynnä. Oh, ei pysty enempää. Otetaanko vielä yhdet kaljat? Ja mitä sä tein jälkkäriksi? Ei ollut, että silleen kaupunki. Mulla on sellainen olo, että alamme lähestymään tiimiplaneetta, yes. Puutarhaa. No kato, kun ei tykkää kato seuraajat siitä Finglishistä, niin mä oon sitä mieltä tästä eteenpäin, suomennetaan kaikki. Yes. Joten tiimiplaneetta. Ja mä tykkään, että miten paljon ihmistä tulee niinku tähän suuntaan. Se... Joo, se kertoo vaan siitä, että ihmiset on poistumassa täältä. Mm. Hello. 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 Hey, thank you. Oh no. Ah, me ollaan seuraavassa erässä. Aivan. Mennään tuonne häituaalle. Näyttää upealta. Tää ei tule todennäköisesti näyttää kamerassa yhtään miltään. Wow. Okei, korjaan sanani. Wow, miltä tää näyttää. Mut kamerassa ei näytä ehkä mitään. Ei, ei siis hyvin todennäköisesti ei niinku just näytä kamerassa miltään. Mut se on mielestäni parasta. Hei Sergei, wow! Tää on aivan todella upea. What's your step? Häm? No varmaan just sen takia, kun mekin juostaa. Haluaa olla ekoja. Tää oli sit joku appi, mistä pystyy lataa ton, niin kun, et jos sä haluat lukea ne jutut. Mut mä en viime kerrallakaan lukenut mitään. Mä haluan nähdä vaan valoja. Mäkin. Hei, tämähän on vähän niinku mikä se on? Helsinki Lights. Eikö mikä tää se on? Tää on se. Joo, Helsinki, mikä tää on? Light Festival. Ei oo sekään. Se on... Mikä se on? Sillä on joku nimi. Mä niin et on. Yhtään muista. Mä ehdottomasti olen sitä mieltä, jos tänään kun tullaan, niin pari kaljaa alle, niin tää on kivempaa. Paljon kivempaa, joo. Wow. Tuossa vedessäkin voisi olla jotain. No kun täällä on vissiin aika paljon kaikkea tulossa. Mä oon saanut kevyt luotaava tunnelma siitä, että tää klippi tulee olemaan täysin useless shit. Mutta tota... Ei se haittaa. Voitte kuulla vaikka kommenttiraidan. Tässä oli yhtäkkiä tällään niin kuin podcast rauhoittavilla äänillä. Tosi mun ääni ei välttämättä ole rauhoittavimmista päästä, mutta... Bear with me. Hmm? Lapset huusin myös taustalla. Juu. Wow, ketään tulee. Oh wow, nyt on tulossa kaikkea ihanaa. Oh wow. Se näyttää ihan sulta aamulla. Tämäkään. Ennen kontoria. Hyvä. Siis mikä sen nimi on oikeesti, se Helsinki räjähdys? Mäkään muista. Se ei oo valokarnevaalikaan. Art. Joku yö se on, eikö ooki? Ei se kyllä yökään oo. Onko se valojen yö? Ei. Ei. No, no, kertokaa sitten kommenteista mikä se oli, koska meillä ei ole mitään. Oh my god, kato tänne päin. Oh, wow, näyttää ihanalta. Hei, tää on niin kaunis, mitä no, ihmettä. Ei miljoona kananmunaa, saaks nyt lähelle mennä? Siis täällä on tosi kaunista. Kannatti taas tulla, mä rakastan tällaisia valoshow-juttuja.
Ihana. Siis tuolla on noita kuulia. Kato, niitä on tässäkin. Noihin saa varmaan koskea. Joo, noihin saa. Oh, kato sen päälle. Tähän kun on munatarha. Niin Sergein lemppari. Mihin meidän se pitää mennä? Mut se ei oo varmaan vielä meidän juttu. Pääseekö sinne lähemmäs vai onko se tossa vaan? Se on tässä vaan. Okei. Okay. Kato, tossa on niinku joku... Täällä. Niin on, tässä joku ohjeistus. Ei saa potkia, ei saa talsia, ei saa räjäyttää, ei saa juosta. Nyt on upea. Niin hieno. OMG Sergei, mä haluun täyttää mun valkoinen tyttö fantasia ja töniä noita videolla. Siis tuolla edessäpäin on joku aivan siis saatananmoinen räjähdys. Oh my god, wow! Ai sellaisia äijä, jotka menee siihen. Joo, tiedätkö se? Hei, niin muuten on. Joskus bensa-asemalla wow, pääseekö tonne alle? Pääsee! Ihanaa! Pääsee, ihmiset on siellä keskellä. Siis tää on oikeesti siis niin kuin breathtaking täällä niin kuin villissä tilassa. Mut tää näyttää siis niin paskalta kännykässä että, ja siis kamerassa, että mä en kestä. Ei tääkään näytä yhtään miltään. Mut tuo instead näytti kyllä, se oli kaunis. Ai että, niin kaunista. Niin kaunista. Nauttaa, kun mä teen 600 asiaa samaan aikaan. Instagram-kuvat, tämä. Mitä kaikkea muuta. Vlogi. Storit. Snapchat. TikTok. Kill me. Mut ei, mulla on kyllä kivaa silti. Tää on mun so-called loma. Oon lomaa nähnykään, mutta you know. Se on kuulkaa sellainen homma, että siihen päätyy tämä kyseinen TeamLab Botanical tilanne. Arigatou gozaimasu. Swan. Hello. Hei. Siis mikä on tämä yhteen sattuma? Siis miksi me olemme täällä tänään? Oh, nice. Me ollaan kuvaamassa Ossin kanssa Burgerimiehet Aasiassa ohjelmaa ja huomattiin sit yhtäkkiä, että te olette täällä reissulla kanssa osakas samassa kaupungissa, joten miksi järjestetään yhteen dinneriä ja täällä ollaan sitten upeassa Okonomiakin ravintolassa. Siis täällä on pannukakuissa kaalia ja kaikkea, että on sairaan hyvä. Sit tavallaan sulla on tää sun haarukka tässä. Ja. Antaa hetken paistaa, sit voi ottaa. Here. Niin mikä toi on toi liikkuva asia nyt tossa päällä? Mä oon miettinyt monta kertaa. Tonnikalaa. Se on tonnikalaa. Se on kuiva. Nyt Antsu osaa vielä. Kattokaa nyt kun se tulee liikkuu. Se on niin ohutta. Se on niin ohutta viikolla. Ihan. Se on niin suolataan ja savustetaan. Joo, sitä kuivataan. Ja sitten se piskepoliskin ilo. Kuukausia tai ainakin vuosia. Ja sit se tulee ihan kivikova. Se on niinku kivikova niinku tiili tai semmonen. Ja sit semmoset niinku puuhöylän tyylisellä jutulla, sit höylätään tämmösiä paperin lastuja, mitä käytetään tämmösiä ruokaa päälle, kuten täällä käytetään niinku tähän takojakiin tai sitten tähän okonomiakiin. Tai sit monesti sillä maustetaan niinku näitä tämmösiä dashi-liemiä, mitä käytetään niinku misokeiton pohjalla. Eli jos misokeitto maistuu vähän semmoselle savuselle, niin se tulee tästä katsosta. Me ollaan päätymässä nyt rock and roll baariin, herra jestas. Jättäkö mua pois?
Kato, ja just näin, tyhjä baari. Ja tyhjä baari, ai ai. Takalukko ovet ja se on siinä. Se on siinä. Täällä saa polttaa sisään. No hei, täällä tuoksuu myös siltä. Lestu. No niin, tää keskelle pöytää vaan. Keskelle pöytää. Joo joo. Täällä haisee siis rööki ja viina. I love it. Do you love it? I love it. Love me tender. Mä en jaksa, että me oikeesti mennään vaan jonnekin. Onko se porukkaakin vittu vielä? Ei saatana. Hello. No missä se tikanheitto on? Ai no niin, kato. Mä oon hämmennyt, että eikö tää olekaan tällä false advertisement. Siis minkä takia Sergei leijaa tän pelin nyt? Mä en yhtään tykkää tästä. Haista vittu. No niin, vittu. Player change. Minkä takia sä asut tonne ja mä asun ihan vittu seinille? Katoppa tuo. Slay the house down boots, bitch. Aika hyvä, aika. Hei, miksi sä oot noin hyvä tässä? Mä oikeesti aika. Kato, mikä selvitys, mä yllätän. Sä oot yllättävä käänne. Mä oon FBI-agentti, KGB. Mun vuoro vielä, se ei mennä ohi. Jatku. Tää on siihen asia, että on sun vittu kenttä. Tosta. Krapulejuoma ostoksilla. Tää on se paras. Okei. Okay. Oh, liver. Siis ranskit juo noita. Siis noita maksapuhdistus. Joo. Joo, tää on maksapuhdistus. Ei kun nyt otetaan tollaset. Monta meitä on neljä. Love it. Hepalyysi, onko se alkoholia? Ei. Ei, valitettavasti. Ei ole. Tää on se terve. Valitettavan cheers. Terveellinen. Cheers. Hey, cheers. Tää on hyvä. Tätä pitäisi tarvita viinan kanssa. Oh my god, ihan kauheeta. Mitäs tietää, maksaa kuva siinä? Huomenna kun herää, ei mitään. Lenkille. Tää on se no kyllä ne peurat odottaa meitä aamulla. Näitä pitää tuoda tuolla. Hei, mä oon nyt hei! Mä oon nyt jo selvin päin. Onko sama? Ole. No, mulla on sama. Hei, meiks me nyt salille? Herätekään kuvaa. Mä tapaan itteni.